ground shake. Makkara, perunat, pikku maito. Kaikki mausteet. Ei se kioto mulla mitään. Näitä viimeisistä kepamista 8.70 auki. Ota ai ei perkele, tää oli tää paikka. Väärä kiskaa helvettä. Jumala! Mikä vahvisti sulla? M5 täs. Niin tässä on M5 jo. Se on lasilla, eikö se oo kato? Nyt eikö se tälleen kun liikuttaa, niin se on lasilla, eikö se on. Hyvä, kiitos. Sit avaat se olla. Tämänkö? Joo. Kuinka paljon? Ihan niin auki kun saat. Ton enempää en saa. Selvä. Sit se on siinä. Anna tiputa vaan 23 hertsiä pikkaa. Peränurkka super slow eli ainoa. Johonkin kahteen Oi, kyllä joo. Kyllä joo. Kertavia. Se on siinä. Tuossa. Siinä. Kokeillaan. Mikä 140.26? 140.79. Vitsi, miksei mulla ollut sorsas tätä? Aina. Bueno. Joo. 29 hertsiä, 144. Joo, se kota on 17 hertsiä viritetty. Kuinka te lähdettiin siellä oli? 2,15 tuumasta. Sun jää kiinni. Jes. Jes.